San Simeonissa ja nyt kuvataan tyrskyjä siellä. Tähän vähän Lusiasta pohjoiseen päin, niin tänne saakka päästiin tätä ykköstietä etelästä päin. Ja tässä tämä tie on sitten suljettu ja nyt me käännytään vähän niin kuin taaksepäin, mutta täytyy kyllä sanoa, että hienot oli maisemat tänne sulkupaikkaan saakka ajaessa ja kannatti käydä. Ajettiin sitten tänne toiselle puolelle tiesulkuun tuolta pohjoisesta päin. Ja niin kuin kuvasta ehkä näkyy, niin täällä on nyt aika lailla tätä sumua, joka tulee yleensä näköjään tähän vuoden illasta, että näkymät on vähän rajoitettumpia täällä.